Ildo. How are you feeling tonight? Yeah, great to be back in Turku. Back in business. Tässä oli aluksi vähän biisejä tuolta tulevalta albumilta, joka odottaa vielä julkaisua ja äänitystä. Tässä olisi biisi, joka on omistettu meidän managerille Tobelle. Taputetaan Tobelle vähän.
cheese. Hey, burn my grill, hey. Sori, voiks, pystyks liikkuu ihan vähän tonne? Hey. Älä mitään ei saa kirjoa. Thank you.
We'll be right back.
Saattaa olla, että tässä tulee materiaalia tulevalle live-levylle vielä. No. Taputtakaa vielä vähän. Ja meillä on siellä yksi biisi. Semmoinenkin sopii. Thank you.
Minnekään.
Otetaan yksi, että muotaa vertailla. Semmonen biisi nyt, kun talvi on hyy. Thank you.